Tervetuloa uuden retkeily pyörävideon pariin. On perjantai ja meikäläinen nyt on täällä saaristoa päin menossa, eikä piti lähteä jo alun perin perjantai aamuna, mutta en saanut sitten töistä vapaata ja joutui lähtemään työpäivän jälkeen. Pakkasi kamat autoon ja ajoin tänne Teijon kansallispuistoon ja sieltä sitten pyörä alle ja nyt suunnataan tuonne Taalin, oliko se Taalin tehdä? Tehdasta joku tuommoinen. Sieltä sitten huomenna käydään Rosalassa ja ollaan jossain siellä yötä. En usko, että ollaan siellä Rosalassa, koska siellä ei oikein paikkoja, missä yöpyä, mutta mulla on yksi paikka. Katsotaan sitten huomenna, että voiko siellä yöpyä. Ja sitten sen jälkeen ollaan siellä yötä ja sitten poljetaan sunnuntaina tai maanantaina ollaan sitten tuolla autolla takaisin. Katsotaan nyt, miten tää retki menee. Piti tosiaan alun perin Salosta lähteä, mutta piti muuttaa näitä matkasuunnitelmia tosiaan, kun joutuu olemaan sen perjantain töissä. Mutta ei siinä hei. Mä ajan nyt olla jotain tällaista. Tää on kai vanha tie, kun uusi tie menee tuossa vieressä, kun taas näkyy aina asfaltti oleva. Semmottiin siihen. Jaa, nyt se näyttääkin toi Karmin, että mennään tuonne Isolettiin. Jes. Tervetuloa vaan tälle reissulle. Kemian saari. Wow. Tää on nätin näköistä. Tossa näkyy. Ollaan oikealla reitillä. Tää on tällainen rannikkoreitti, pyöräilyreitti. Eli jatkamme tonne päin. Löytyi tällainen komea laavupaikka ja sitten tuolla oli tuommoinen näkytorni. Ajattelin, jos täällä olisi voinut yöpyä, mutta
tota noin. Tää on ihan tällaista kalliomaastoa, niin mulla on nyt teltta mukana, niin mä saan millään tota telttaa tänne oikein pystyy, että kai mun tota täytyy jatkaa tonne vielä eteenpäin. Sinne missä mun alunperin piti olla, se on joku pieni camping-alue, mutta mä en tiedä onko se auki sitten, että kello alkaa olekin, mennään jo, mitä se on, on se varmaan 10, ehkä ylittekin. Taas muuten oli ihan makea paikka, tämmönen laavu. Tuonne tuon laavus mä en oikein vitti olla, kun tota, tuolla on näitä mäkäräisiä hyttysiä. Niin ei viitti tonne mennä yöksi. Voi harmi. Taas meinaa muuten ollut todella, todella hieno paikka. Paikka. Tänne oli meinaa aikamoinen kiipeäminen. Tää on tällainen niin kuin mäen päällä. Kai mun täytyy vielä mennä tonne. Tai jotain puolikin saa tosta tiestä oli, mä näin vaan kyltin tänne. Tyy taluttaa pyörä sinne tielle ja vielä 3 kilsaa painaa mene. Ei tässä oikein muu auta, kun täältä kattoo, niin juu, täällä on kaikki ihan tuommoista kallio, niin ei tänne saa tota teltan kiiloja tosiaan kiinni. Tää on niin epätasasta. No, ei siinä. Saas nähdä, mun aika päästään nukkuu. Tässä vähän syödäkin jotain. Joo, mä jatkan. Jatkan matkaa. Kello on 11 ja mä oon täällä Taalin tehtaalla nyt. Joo, tässä joku masuuni jo. No niin, toi mihinkä mun piti jäädä ekaksi yöksi, se camping-alue. Olisin kyltti, mutta se oli ihan sellainen urheilu, mikä, joku urheilukenttä. Ei siellä ole kuin urheilukenttä, niin eikä siellä ole ketään. Niin mä lähdin sitten jatkaa matkaa ja sitten mä löysin tämmösen päättyvän metsätien, niin mä pistin tähän sitten leirin pystyyn, eli pystytin ton 2 hengen telta ja nyt mä tein vähän evästä ja kello on meinaa jo, mitä se on, 12. Kilsoja tuli melkein. Mitä tuli? Mä en edes kattonut. No varmaan 70 vajaa. Et aika hyvin. Et. Ja huomenna jatketaan tästä Rosalla. Semmosta. Aamulla nähdään. So, morjesta. Ja oikein hyvää huomenta. Se on lauantai aamu ja nukuin yllättävän hyvin tuossa teltassa. Nyt mä keitän tuossa valmis puuroa. Oho, kiehuu. Tai valmis puuroa, kun vedetään tommoset elovenä annospuuroja. Sama kuin on valkosuklaamansikka ja sit mä en jaksanut kahvia tänne ottaa mukaan, niin on tällainen kaakao. Cappuccino. Joo. Ilma näyttää hyvältä. Ei yhtään pilvehattaraa ja onneksi mä laitoin ton teltan tällaiseen, niin kuin tossa on ton puu, niin mietin, että kun aurinko varmaan nousee tuolta, niin se jää vähän sinne varjoon, ettei tuu niin piru kuuma. Kello on 9 ja tässä on aamiaisen ja
pakkaan tavarat ja sitten mä lähden jatkaa matkaa. Ja tänäänhän me mennään sinne Rosalaan. Mä en yhtään muista monelta niitä lauttoja sinne lähti, mutta katsotaan, kun päästään tonne rantaan. Jes, mä jatkan aamupalan tekemistä. Löven silta. Onko tämä kenties rakkauden silta? Siinä on. Rakkauden lukkoja. Laitettu siihen. Laitetaan lukkoon ja sitten heitetään avainsillalta. Tässähän meinaa aika pitkään tässä 12 kilsassa, kun täällä on niin makeita maisemia, täytyy koko ajan pysähtyä ihastelemaan. Täällä on karavaanareita.